Sinä yönä, jona Jeesus syntyi, Betlehemin ulkopuolella oli paimenia kaitsemassa lampaitaan. Taivas kirkastui. Enkeli ilmestyi heidän eteensä. Paimenet pelästyivät, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille suuren ilouutisen, joka koskee koko kansaa. Betlehemissä on syntynyt teille pelastaja. Hän on Kristus, Herra. Tunnistatte lapsen siitä, että hän makaa kapaloituna heinien päällä kaukalossa. Äkkiä ilmestyi suuri enkelijoukko, joka ylisti Jumalaa. Kunnia korkeuksiin Jumalalle ja rauha maan päällä ihmisille, joita hän rakastaa. Kun enkelit olivat nousseet taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, lähdetään heti Betlehemiin katsomaan, mitä siellä on tapahtunut ja mistä Herra on meille ilmoittanut. He löysivät Marian, Joosefin ja vauvan. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä enkeli oli sanonut heille lapsesta. Kaikki olivat ihmeissään paimenten puheista. Mutta Maria painoi kaikki sydämeensä ja yritti ymmärtää, miten asiat liittyivät toisiinsa. Paimenet palasivat lampaidensa luo ja kiittivät Jumalaa kaikesta, mitä olivat saaneet nähdä ja kuulla. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu.